mittänyt valtaisaa suosiota tällä Linnanmaan yliopistoalueella. Tuhannet ja taas tuhannet opiskelijat ovat perehtyä tämän harvinaisen oppiaineen nyansseihin. Ortotopologian laitosta on kuitenkin turha etsiä esimerkiksi luonnontieteellisen tai teknillisen tiedekunnan käytäviltä. Laitoksen henkilökuntaa ei tavoita myöskään puhelimitse. Syy on yksinkertainen. Ortotopologian oppituolin haltija, dosentti Aapo Heikkilä, on sekä laitoksen esimies että ainoa työntekijä. Yliopiston johdon sympaattisella avulla Heikkilälle järjestettiin aikoinaan työtilaa entisestä varastosta. Nyt varasto on otettu jälleen varsinaiseen alkuperäiseen käyttöönsä, ja dosentti Heikkilä on jälleen ilman omaa työhuonetta. Dosentti Aapo Heikkilä, mitä ortotopologia on? No se on semmoinen kansainvälinen nimitys tuosta olevaisesta, että orto tarkoittaa oikeaa ja sitten topos on paikka ja logia on oppi. No missä tämä ortotopologia koostuu? Se koostuu yleisistä ilmiöistä ja erikoisesti matikasta, kemiasta ja fysiikasta. Mitä ortotopologiassa tutkitaan? No siinä tutkitaan kaikkia näitä mahdollisia luonnonilmiöitä ja kaikkia olevaista. Olen myös kuullut, että tässä on sellainen käsite kuin ultrafiltteri. Mikä niin, se on matematiikan... Minähän voisin sen tähän taululle piirtää kaavan. Tämä on virheintegraali. Tämä on yhtä kuin A. Tämä on ultrafiltteri. G. Kolmanteen. X:llä ja tämä on sitten niin, lambda O toiseen B lambda X plus Q tau O. Tämä. Elikkä se on ultravetteri. Tämä ultravetteri, se suodattaa luvut tästä kun se tulee sitten tämä kertaluku tästä A. Jäjettuna ultrafiltteriltä lähenee nollan kuun integraali nollan arvoa H kolman. Elikkä siinä on sitten ultrafiltteri, se näyttää kyllä niin se on ultrafiltteri. Aika monimutkaiselta. Joo. Mistä tämä ortotopologia sai alkunsa? No se sai siitä alkunsa, kun yksi professori niin mä olin sen luennolla silloin 60-luvulla. Se on niin, että turhaa se luennolla käytetään, että rupeat tutkimaan ortotopologisen juurta jaksaa, ja sitten opetti mulle nämä ultrafiltterin kaavat. Dosentti Heikkilä halusi demonstroida ultrafiltterin virheintegraalioppia hieman tarkemmin. Tässä on tämä virheintegraalin vastine, jossa tämä A-avaruus on tämä ultrafiltterin kannan jako summa O kolmanteen X plus kanta O B M, jossa tämä on vakiokertoimen muuttuja alfa intervalli. Tämä tarkoittaa sitä, että tämän kertaluvun kannat ovat homogeeniset, jossa tämä on nelinkertaisena versiona alfa jaettuna taulla. Ja tämä on sitten tau toisen O X. Ja näiden kertalukujen kannan tulo on tämä B-avaruus, jossa tämä ultrafiltteri leikkaa tämän G3 O X. Ja kanta on silloin tämä gamma kertaa H kolmatteen F. Ja näiden tulojen
perusteella voidaan merkata sitten tämä avaruus jäljettuna B, jossa tämä on O, X, dimensio plus tämä dimensio T, O, M on A, vertoarvo, jossa tämä kanta ulkoliitteristä on silloin homogeeninen, jossa tämä O on tulo summasta X lauta T. Ja tämä on sitten jossa tämä tulo B avaruus lambda X on silloin tämä nolla-arvoinen funktio. Eli mitä tämä nyt sitten käytännössä katsoo? No tässä on käytännössä silloin, että se joko suurenee tai pienenee tämä tulo. Kumpaan suuntaan mennään, niin se pienenee joko se että tähänhän voisi piirtää semmoisen kuvan. Kuvan, jossa tämä tänne päin käännettynä pienenee ja sitten tänne päin suurenee tämä tulo, että tämä on laskettu tällä vaiheella. Joo, joko riittää? Joo, jo riittää. Joo, siinä on terminologi. En kyllä tajua yhtään mitään. Heikkilä on nostanut tieteenalansa suosion eritoten luentojen kautta. Kun tämä itse oppinut tiedemies luennoi, täyttyy Linnanmaan suurin luentosali ääriään myöten ja hitaimmat jäävät ulkopuolelle. Heikkilän tuntevat Linnanmaalla sekä opiskelijat että henkilökuntaan kuuluvat, eikä kukaan halua asettaa hänen asemaansa ja tarpeellisuutta kyseenalaiseksi. Yliopistolta saadun nimityskirjan mukaan Aapo Heikkilän tehtävänä on huolehtia opiskelijoiden yleisestä vireydestä. Velvollisuuttaan dosentti hoitaa siis erityisesti luentojensa välityksellä. Kun luentoja ei ole, Heikkilän löytää varmimmin yliopiston tupakkapaikalta. Opiskelijoiden ja henkilökunnan yleistä vireyttä Heikkilä ylläpitää myös tarkastuskierrostensa avulla. Tarkastuskierrokset ulottuvat päivittäin teknillisen ja luonnontieteellisen tiedekunnan eri laitoksille. Harrastetaanko tätä ortotopologiaa muulla kuin tällä Oulun? Kyllä se Helsingin yliopistossa on hyvin tunnettu. Entäs Suomen rajojen ulkopuolella? On. Sitä on Venäjällä ja Tanskassa ja Amerikassa. En tiedä, missä niitä kaikkia on. Oletteko ollut yhteydessä näihin muihin tieteen? Minä sain silloin 85 sain tuon Loritan yliopiston vuoden tutkijan tittelin. En tiedä, että onko sitä sitten niin uutta valittu, että minne on istuvaa ollut näin kauppaa. Elikkä sitä kautta olette ollut yhteydessä näihin muihin ollut. Olen minä ollut jo. Te välitätte tämän tieteenalan hienouksia pääasiallisesti luentojen välityksellä. Tiedän, että näitä luentopyyntöjä on esitetty ympäri Suomen. Onko ulkomailta otettu vielä yhteyttä? No ei ole ollut, mutta Helsingissä kun kävin, niin silloin oli puhetta, että jos Pariisin yliopistossa kävin. Mä ajattelin, että sieltä ei ole tullut vielä mitään tiedä. Lähdette kuitenkin mielellänne? Kyllä minä lähden, jos sinne vaaditaan. Ymmärtääkö tällainen tavallinen riviopiskelija ortotopologian monimutkaisia teoreettisia? No, kyllä se suurin piirtein joka ylioppilas on, niin kyllä se ja hyvä matikassa, niin kyllä se ymmärtää. Vaatiiko se jonkinlaisia erityiskykyjä? Kyllä se semmosia jotakin vaatii, että on lahjakas.
lahjakas matematiikassa? Lahjakas matematiikka. No, saako opiskelija teiltä jonkinlaisen todistuksen siitä, että hän on... No ei se mitään niin erikoista. Olenhan minä jakanut niitä suurmestarin arvoja, semmoisia kunniakirjoja. On niitä ainakin 100 saanut. Minä tässä ajattelin sitä, että niitä kunniakirjoja jätetään tässä aapopäivänä luultavasti jonkun verran, niin annetaan sitten näille edistyksellisille miehille taas semmoinen diplomi, joko suurmestari tai nestori jonkun verran. Mulla taitaa yksi olla. Sullahan on yksi, joo, se on yksi silloin. Silloin on siitä jo vuosia. Siitä on jo muutama vuosi. Muutama vuosi, niin on. En muista, minkä lailla nimikkeellä se oli. Niitä on jäjetty niitä, niin niihin on pantu ne arvolauset, vaikka mitä tuota. Joo, kyllä se jossakin seinällä taitaa olla. Joo, niinhän se on, joo. En muista, onko raameissa, mutta seinällä kuitenkin. Seinällä on, joo. Joo, se on. Tulkaapa tänne, sieltä yleisön joukkoon, niin pääsette televisioon vaan tänne. Tulkaahan nyt tuotan. Linnanmaan sisäisissä piireissä Aapo Heikkilä on tunnettu ja tunnustettu jo pitkään. Heikkilän ja ortotopologian varsinainen läpimurto suuren yleisön tietoisuuteen tapahtui vasta pari vuotta sitten. Opiskelijoiden alulle paneman kansanliikkeen äänillä Heikkilä valittiin vuoden oululaiseksi vuonna 1986, ja siitä lähtien vientiä onkin riittänyt. Heikkilän tieteelliset saavutukset ortotopologian alalla on huomioitu muun muassa television uutislähetyksissä sekä maan laajalevikkisimmän päivälehden kuukausiliitteessä. Luentopyyntöjä sateilee jatkuvasti ja kunnianosoitukset eri tieteellisiltä yhteisöiltä ovat seuranneet toisiaan. Tieteellisten probleemien ratkomisessa dosentti Heikkilä saa apua 2 vakituisilta naispuolisilta assistentiltaan sekä laajalta opiskelija- ja tutkijajoukolta. Henkistä tukea antaa koko suuri Linnanmaan yliopistoalueen sosiaalinen yhteisö. Eikä rahallisesta tuestakaan ole ollut puutetta. Kolehti kiertää luentojen aikana ja vastavalmistuneet opiskelijat livauttavat Aapolle finanssia kykyjensä ja varojensa mukaan. Tämä edustamanne tieteenala on jo aika pitkään ollut erittäin suosittu Linnanmaalla. Mistä se johtuu? Miksi ortotopologia on niin suosittu? No, se tietysti johtuu, voisiko johtua minun persoonasta vai siitä, että mä puhun vitsiä ja kaikkia ja vähän semmoisessa hengessä että se on semmoinen leikillinen. Irmeri Louhelainen, sinä olet tämän Aapon assistentti. Mitä tähän toimenkuvasi kuuluu? No, tällä hetkellä mulla ei ole paljon mitään tekemistä, mulla vaan pelkästään tuolla laskuharjoituksessa käy laskemassa joskus laskuja, mutta ennen vanhaa assistentti teki myös ne tehtävät, mutta Aapo on nyt pyrkinyt laatimaan ne itse tällä hetkellä. Mutta kuitenkin jonkun verran työtä riittää näin. No, jonkun verran. Pääosin tämmöisiä edustustehtäviä, mitä nyt on Aapoa pitää viihdyttää täällä yliopistolla. Minkälainen assistentti se tämä Irmeli on? No parasta päästä. Millainen on ortotopologian tulevaisuus? Pysyykö se voimakkaana täällä Oulun yliopiston sisällä? No, kyllä se täällä niin kova kuin minulla on henkisiä voimia, niin kyllä se pysyy ja onhan ne jatko sitten niitä on niitä semmoisia poikia, jotka niitä harrastaa. Tuo muun muassa tuo Kynsijärven Mauri, se on lisensiaatti ja teknisen matikan assistentti, sen tykönä minä olen laskenut niitä, näitä justiin niin harva se viikko. Eli teidän työllenne löytyisi siis periaatteessa jatkajakin? Kyllä löytyy. Tuleeko joskus lähitulevaisuudessa niin ilmestymään ortotopologian perusteita käsittelevä oppikirja? No, jos mahdollista, niin voitaisiin ne kirjoittaa joskus. Eli jos esimerkiksi kustantajilta löytyisi mielenkiintoinen, niin teidän mielellenne? Kyllä, tietenkin. Ja tällaisella kirjalla olisi varmaan menetty? On sinne. Oletteko tyytyväinen näihin saavutuksiin, joita olette täällä Oulun yliopistossa niin hankkinut? Aika tyytyväinen. Olisiko jotain vielä saavuttamatta? No, en tiedä, eikä sitä niin suurta, mutta jotakin semmoista pieni. Ja mikä olisi tällainen pieni?
No sitä en voi nyt toistaiseksi sanoa. Yhdyttekö mielipiteeseen, jos sanon, että te olette tällä hetkellä tunnetuin Oulun yliopistossa työskentelevä tieteenharjoittaja näin valtakunnallisella tasolla tarkasteltu? No aika lailla, kyllä. Kaikesta päätellen ortotopologia elää todellista kukoistuskauttaan. Hiirosen vanhainkodissa asustavalla Aapo Heikkilällä on kaikki syy olla tyytyväinen.